Morjesta YouTube, täällä Supersentti 80 ja Terraria. Ajattelin tänään ruveta pelaa Terraria. Aika kivaan paikkaan spavnatti. Mikäs kaivos tuolla alhaalla? Käydäänpäs nyt ihan aloitteeksi katsomassa toi pikku kaivos. Siellä näyttää olevan vähän kulhoja. Ja niistä kulhoistakin saa aika paljon kaikkea kivaa kammaa. Tällä kertaa videossa ei ole muuta kuin minä pelaamassa tällä kertaa. Ja mitä sieltä tulee? Kaikkia kivaa. Ai. Rusher Hill. Potiani. Mikä slime sielläkin oli? Vai näeks minä oikein? Ai, green slime. Ai. Kuulepas nyt pikkupoika. Mitä minä sai? Green present line. Aha. Green candy. Cane blokkeja. Mitäs noin on? Kun minä en oikein pelannut tätä Terraria, niin minä oikein hirveästi tästä tiedä, mutta oon minä kattonut videota. Ai taas minä silloin tällaisen blue present. Yes, mitähän siitä tulee varmaan? Jotain blue candy. Takkia ne otetaan nämä tästä. Ja hiili. Jaa. Heitä surisikin niitäkin. Mitä liian? Mitähän nää tekee? En tiedä. Kaikenlaista kivaa. Mitäs tässä nyt vois tehdä? Ei oo mitään. Kaapatkin kilaa toi pöydi. Ei, äläpäs nyt lähde. Hei, täälläkin on kato kulhoja. No katsotaan tästä nyt vähän stuuni. Pottuja. Mitäs noista seuraavista tulee? No ja taas sulosikeneitä vai mitä ei ovatkaan. Hei, tuolla ironia. Sen minä voin semmoista kyllä hakkaamaan. No otetaan tosta nyt mushroomi. Oh my head. Kyllä sillä ironia tässä pelissä kyllä tarvii. Aika paljon ainakin minun tietääkseni. No mitees tässä? Oh. Mennäänpäs tuuhun hakkaamaan. Hoppla, vois mennä kattoo johon talon paikkaa ja vähän rupeta hakkaa puuta. Että sillä lailla. Green slime die. No, katsotaanpa tästä puuta. Oi, joppla. Kylläpäs täällä on isoja puita. Kun jossain, kun on kattonut videota, niin nämä on vaan pikkupuita, sitten saadaan 10. Tai en minä tiedä, onko nääkään mitään jättimäisiä. Mutta kunhan on ainakin puita. No ei, mikään blue slime tuoltakin tulee. Se kuolet. Ai. No voi kuolepas nyt typerys. Noi. Ottitko sä pakoon noit? No. Mennään äkkiä hakkaan noi kopperit. No voi hyvänen aika. Miten tässä nyt näin käy? No niin, ainakin päästään nyt. Ai, sitä kirveellä saa. No niin. Kohtaan täyetkin nämä elämätkin. Äkkiä nyt killata nämä slimit tästä. Käydäänpäs katsoa tuolla vuoren huipulla, minkä sellaista paikkaa siellä. No äläpäs nyt tiputtele peluslami, no hyppää sinä sinne. Oi, onko tässä tällainen kivainen tasapaikka? Tähän voitais tehdä talo. Tai mä tiedän. Käydään nyt kahtoo vielä vähän tästä. Mikäs tämä on? Tekiskohan sitten nää talo. No vois tähän tehdä. No minä teen äkkiä vaikka tähän tällaisen sillan. Mihinkäs tämä tie johtaa? No niin. No katsotaan nyt mitä täällä saaren toisella puolella. Ja täällä on joku floweri. No kyllä me kai selvitään. Joo, kyllä selvitään. Day bloom. Jassoo. No mitäs vettä tämä? Tää on pelkkää vettä. No jäähän on vaan sinne. Äkkiä nyt hakataan tästä tämä puu.
Vähän vaan sinne toiselle puolelle saada. Mielestäni paremmat oltavat kuin täällä pelkkää vettä. No mennään nyt vaikka, tehdään nyt vaikka puusilta. No jaa. Säkin oot meidän tänne sillalle tullut. Nyt ei oo kyllä enää kauaa. No laitan nämä vaikka siitä. Jaa, kaniini. Noin minä sinua tapa. Katon tästä ne puut ja tasoitetaan tätä samalle tasolle. Niin sitten tähän ruvetaan tekemään taloa. Ai niin, tästä ei voi hakata aina. No tää vaikka ekan on nämä puut. Ja sillä tavalla. Ja blue slimea tulee. Jaa, aurinko laskee. Kohta tulossa yö. No eihän se nyt mitään oikein haittaa. Paitsi tulee kaikkia monsuja. No mutta kyllä me silti pärjätään. Ainakin luulisin. Ai oi, pikkulagia. Pikkulagia, pikkuvikoja. Mutta eihän se nyt mitään oikein haittaa. Ainakaan minua. Ja luulisin, ettei teitäkään. Mutta ei sitä tiedä. No vois äkkiä muka tehdä tästä workbenchin. Pelaan liikaa Minecraftia. Laitetaan se nyt ensisijaiseksi vaikka äijää mihinkäs meillä laitetaan. Vaikka touhu. Tehdään tästä vaikka uuden hammeri. Tohon ja tehdään vaikka bowikin oikein tästä ensisijaiseksi. Ja laitetaanko nämä mushroomit tänne. No, tehdään nyt tästä äkkiä vaikka 2 ovea. Tarvii sitten siihen talloon. Ja wood wallejakin voisi tästä ottaa. No, otan nyt kilotäkkiä tämä tuhma slime. Herra Blue Slime. Mitä se olisi ollut? Kuolema, kiitos. No, siitä se on. Mitäs näitä voi tehdä? Jaa, nyt on tällaisia walleja. Tehdään nytkin vaikka tästä vähän torcheja. No, nyt on ainakin torcheja. Mikä tää on? Digitorchi. No en minä. Jätetään tästä vaikka wood walliakin. Se on nyt 100. Noin. Kyllä kai pitäisi riittää. Yö tulee äkkiä tehdään taloudessa. Tänne jonnekin. No ei nyt ihan jonnekin, vaan tänne. Hoplaa. Niin, mutta pitää vois katsoa mitä tässä on. Very fast speed, wake, knowback. Joo, mitä siinä on? Jaa. Äkkiä, nyt hakkaa jo. No hoplaa, hop. Kyllä se tästä menee. Trollololo. Vois kato nämä tästä pois nämä. Mitä lie? Tai mitä tämä nyt onkaan. Kaikenlaista. Voi yö tulee. Laitetaan nyt vaikka tästä kohta ovi. Tähän vaikka meidän taloon näin. Tähän näin ovi. No, älä sitten laita. Miten mä en osaa laittaa? Laitaanko se sitten näin? No en tiedä. Laitetaan vaikka tekemään tästä taloa. La. Meneekö tää ovi tähän? Eikö tässä olla vähän korkeampi? Joo, 1 korkeampi. Jaa. No herra slime. No niin. Toimii. Mitäs minun piti tehdä? Kaikenlaista. Äkkiä nyt kaataan tästä tänne päin. Äkkiä puuta kataan. Oi voi, aurinko laskee. No ei se mitään. Ei ne zombit mua ainakaan pitäisi killata. Se ei sitä koskaan tee. Kauankin. Tulee kauhean zombiarmeija. Ja taas joku blue slime. Ehkä pääsee yli. Voi. No pääs sitten. Die potato. No et sä ihan potato, mutta die slime. No, tehdään nyt vaikka tää äkkiä hakataan tämä puu ja sitten tehdään tällainen jännä komistus tähänkin. No, laitetaan vaikka tortsi tuohon. Sitten workbenchi, vaikkapa tähän. No, onko vaikka tossa?
Otetaan nyt äkkiä nämä.